No niin, se on morjes. Saveilla taas ja DG Suomi-kanavana. Ja tällä kertaa käymme muutama asian kellon suunnista. Ja pääasiassa keskitytään reachbackiin, taakse vientiin, backswingiin tai millä nimellä sitä nyt halutaan sanoa. Rakkaalla lapsella monta nimeä. Tai ei muuta kuin itse video. No niin, eli taakse vienti. Monille, varsinkin aloittelijoille, kun puhutaan taas jälleen kerran näistä suorista linjoista ja sanotaan, että viekää kiekko suoraan taakse, niin yleensä kiekko viiään tänne jonnekin kello 6 nurkille. Jos kello 6 olisi kamera, 9 tuohon suuntaan ja 12 olisi meidän kohe. Niin silloin päästään nimenomaan siihen roundaamiseen, että jos me tullaan tänne kameraa kohti, eli meidän taakse vienti on kello 6 ja mä tuun suoraan niin kuin tätä linjaa taakse, niin meidän tämä käden kulma luhistuu sillä tavoin, että ne tästä heittämisestä ei tule mitään, koska mun kroppa tulee eteen. Ja niin kuin missä se vielä selkenee paljon enemmän, on että jos otetaan se, mihin se tulisi viiä, eli tuonne 7 tai 8 nurkille. Niin tässä on siis hyvin yksinkertainen selitys tälle, että mä voin puhua kuinka sun hienosti pitää olla tuolla yli 90 asteen kulma, mutta oikeastaan se siis tarkoittaa sitä, että jos sun käsi on täällä 7 tai 8 huudeilla, niin sun käsi voi mennä myös kiinni ja heittää sen sinne haluttuun suuntaan. Jos me tullaan kello 6, niin käsi ei mahu menemään kiinni ja mä en voi mitään muuta tehdä kuin pyöräyttää täältä vartalo ympäri. Ja jos tähän meidän editoija, kameramies Ilja vaikka lyö muutama ammattimiehen heito taikka kuvan sieltä, niin ei tarvitse pelkästään ottaa mun sanaa tästä, että se on siis kello 7 tai 8 nurkille viiään kiekko, josta se tulee käsi kiinni ja käsi auki, kun me heitetään se. Eli se ei oo siis suoraan. Ja se jotakuinkin siis tapahtuupi näin. Eli 8 kiinni auki. Ja joo, mä melkein heitin sitä. Pystyyköhän tuon leikkaamaan tuosta? Jos mä heitän toisen. Eikö mulla oli punainen kiekko kyllä kädessä. Jes, eli siinä oli lyhyesti siis taakse vienti, mitä sillä tarkoitetaan, taikka mihin päin se pitäisi viiä. Eli ajatelkaa sitä niin vaan, että te mahutte heittämään, jos te viette sen tänne 8 tai 7 nurkille. Käsi kiinni, käsi auki. Ei kuutee ja vetää. Ja toivottavasti näistä oli hyötyä ja niin muuta, kun katsotaan taas, jos näitä videoita tulee vielä enemmän ja lisää. Morjes!